Joulu on taas, joulu on taas, YouTube tänä paskaa. Tämä oli ainakaan matchas. Mä harjoittelin äsken tätä laulua, mitä mä laulan tähän jotenkin jonkun tietyn joulun tuunin, tunen tahtiin. Toi ei nyt mennyt niin kuin piti, whatever. Mutta joulu on tullut ja siis... Olenko puhunut tästä? Mä tulin just kotiin. Ja joku poraa ylhäällä tai alhaalla. Mä en tiedä missä. Mutta tämä meteli. Tästä juuri. Shut the fuck up! Nimittäin. Oikeesti tää on todella korvia raastava. Lauantai yönä. Anna mun kertoa tää asia. Lauantai yönä. Istuttiin tuossa koneella, mun kämppis oli tuolla sen huoneessa, mä olin tuolla mun huoneessa. Ja joku piti ihan sikakovia bileitä, se kuulosti ihan siltä, että se tuli suoraan yläpuolelta. Mä oltiin ihan varmoja, että se tulee tosta yläpuolelta. Joku niinku kilju ja huus ja musiikki pauhas ja joku mies ääni huus. Sitten käytiin kuuntelemaan, ei edes tullut ylhäältä, se tuli kaksi kerrosta alempaa. Joka oli tosi outoa, koska se kuulosti ihan siltä, että se tulee tosta ylhäältä. Joten toikin porausääni voi tulla ihan mistä vaan. Mutta sitä, mitä mä olin alunperin sanomassa, oli... Että nyt kun joulukuu on täällä, niin mun YouTube-etusivu on täynnä kalentereita. Erilaisia joulukalentereita erilaisilta ihmisiltä. Ja tää tulee tosi raskasta, koska kaikki ei jaksa katsoa kaikkia videoita. Ei missään nimessä. Miksi jaksaisi? Jotenkin mä epäilen niin. Mutta tää on niin kuin ehkä maailman paskin ajankohta aloittaa tällainen 24 päivän vlogiputki. Mut ihan sama. Aloitetaan me meidän oma countdown jouluaattoon. Eli joka päivä videota, ainakin mä pyrin siihen. Ja tämä on ensimmäinen päivä. Aloitettiin se porauksella. Ja nyt haluan kertoa teille. Viimeisin video, missä ruikutin, että kaikki lamput ovat palaneet. Nyt asia on kunnossa. Enää yksi on tuolla jäljellä, joka on palannut. Eli mä en edes tiennyt. Te kommentoitte mulle, joten suuri kiitos kuuluu teille. Te kommentoitte mulle, että Eetu, siinä paketissa on todennäköisesti tullut imukuppi mukana. Koska meillä on toi sama lamppu, tai meillä on saman tyylisiä lamppuja. Jos sulla on imukuppi, tunge se tuohon lamppuun silleen, että se tarttuu siihen kunnolla, sit käännät vaan. Ja sit se lähtee irti. Ja sit mä tajusin, että jumakautta, että mä sain imukupin tuossa paketissa, mutta en mä silloin tajunnut, että mikä se on. Ja muistan, mä mietin sitä tosi pitkään, että mikä helvetin imukuppi. En lukenut siis ohjeita. Lamppu vaan lykättiin tänne kattoon. Edes minä en sitä tehnyt, koska me pyydettiin tänne kaveri, joka tuli asentaa noin sokeripalat ja muut. Niin en mä silloin tajunnut yhtään, että se imukuppi kuuluu tuohon, mutta luojan kiitos! Se imukuppi oli tallella, mä olin lätkässyt sen meidän pakkasen oveen. Ja sieltä se oli edelleen. Koska se ei osan olisi voinut ostaa myös, ei se olisi paljon maksanut, mutta se olisi tuntunut niin typerältä, koska mä varsin hyvin tiesin, että mulla on se olemassa. Ja on ihmetellyt sitä, että mihin sitä käytetään. Mutta tuolla se oli, ja nyt se on yhdessä noista lampuista kiinni, ja musta tuntuu, että se lampu on rikki. Se kanta, joka on kiinni siinä tuossa koko lampun kannassa, sen yhden halogeenin kanta siinä toisessa kannassa kiinni. Ja sitten se halogeeni vaan pyörii tyhjää. Siltä se ainakin näyttää. Eli mä en tiedä, miten mä saan sen pois. Se ei vaan lähde millään. Se vaan pyörii ja pyörii ja pyörii tyhjää. Joten ehkä mun pitää vetää se toisen suuntaan jotenkin kiristää se. Ja sitten en mä tiedä. Mut kaksi on vaihdettu. All hail the valo. Ja mulla kävi myös niin, että tuo lamppu tuosta paloi. Joten mun ainoa valolähde, joka oli viime videossa, sammu. Perjantai-iltana. Mä olin vähän silleen, okei. No mites nyt? I'm fucked. Mut lauantaina mä sain vaihdettu, joten kaikki hyvin. Kiitos todella paljon teille avusta. Mutta, mitä vielä? Ei mitään. Tervetuloa. Joulukuu. Ja viikset muuten lähti. Tuntuu tosi orvolta. Tuntuu tosi orvolta nähdä Ville töiseen vaan viikseen, koska mä olin tottunut siihen, että kaveri on naamaa karvanen. Kun apinan perse, ihan niinku mullakin. Mutta nyt on partaa vähän trimmattu, viikset on veke. Nyt on aika aloittaa joulukuu. Kiitos, että katsoitte videon. Kertokaa mulle, minkälaisia kuvia teille tuli joulukalenterin luukuista, vai onks teillä mitään? Käytettekö te vaan YouTubea teidän joulukalenterina, koska siellä tätä sisältöä riittää. Jesus. Tää on oikeesti paskin aika tehdä tällaista, mutta tää oli hauskaa viime vuonna, joten tehdään se nyttenkin. Nähdään huomenna, tyypit. Peace out. Moi!